linja ei noudata näitä pujuja, joita te näette. Niin. Ainoastaan lähettäjä sieltää linjan tarkan sijainnin. Vitonen hieman eteenpäin. Nelonen hieman eteenpäin. 11 hieman taaksepäin. Vitonen hieman eteenpäin. And listen, please. Go! Numero 7 on edustaa Pirkkameroa ja numero 6 on Harri Sairiala ja numero 7 on Tommi Nieminen ja pojilla alkoi viimeinen kierros ja aika elämme nyt reilut 13 minuuttia. Ja numero 5 on Pirkkameroa ja Teemu Järvinen. Kyseessä on 16-vuotiaiden poikien. 13.35 on peliaika. 16-vuotiaiden poikien 5 kilometriä. Hän on Timo Sairiala Pirkkamelojat ja hän johtaa 13-vuotiaiden poikien 5 kilometrin matkaa. Ja numero 9 on Joni Nieminen, hän edustaa myös Pirkkameloja ja hän on tässä sarjassa toisena. Ja numero 10. Jan Liiman edustaa Kanoaa ja hän on kolmantena tässä 13-vuotiaissa pojissa. Ja väliaika 17 minuuttia. Ja numero 8 on Timo Sairiala, 13-vuotiaiden poikien sarjan voittaja. Seuraava maalia lähestyy Joni Nieminen Pirkkamelojat ja Timo Sairialan aika 30.55.2. Maalien järjestä aika 28.31.25. 16-vuotiaiden poikien voittaja on aika 24.30. 16 on ollut Harri Sairiala Pirkkamelojat. 26.01.32. Ja Harri Sairialalle erikoispalvelut palkinnoksi Factorin tuotekassi. Pirkkamelojat 30.50.52. Sairialan perheeseen siis 16.13. sarjan voitto.
Toisena Joni Nieminen. 31-42-97. Ja tässä taisi tulla Niemisen Tereisen toinen hopea. Kolmanneksi Jan Liiman kanoa. 32-20-41. Ja siinä voittajalle Timo Seerialle korvalla puradio.